päälle ja moi Helge taas. No niin, moi moi, joo. Kuule, me ollaan tässä yritelty nyt videoyhteyksiä vaikka millä tavalla, niin kuin Espoon ja Sotkamon välillä, ja nyt me ollaan Skypessä. Ja tuli tuossa mieleeni vain, että kun meillä on bisnestreffit teemalla yksityisyyden suoja. Ja nyt kun sä olet siellä niin sulla lienee siellä erittäin paljon enemmän yksityisyyttä kuin mitä meillä konsanaan täällä Tapiolan kulmilla, täällä Ruuhka-Suomessa. Mutta tietysti kun sä oot myöskin tämmöinen tietoyhteiskunta-ihminen, niin tämä yksityisyyden suoja merkitsee sulle tiettyjä asioita. Ja olisin kysynyt, että ootko sä sen puolesta vai sitä vastaan? Ja minkälaista yksityisyyden suojaa sä siellä nyt nautit tällä hetkellä? No, voisi sanoa, että sosiaalisen median kautta mä oon tietysti julkinen henkilö tietyllä tavalla. Mutta sitten niin kuin paikallisesti täällä, kun on ollut melkein yli parikymmentä vuotta täältä pois, kun vaikka me käytiin kesällä ja muuta, niin väki vaihtuu ja sillä tavalla, että tuttuja ei tule niin kuin kadulla vastaan niin kuin entiseen tapaan. Ja kahviloissa saa istua ihan omia aikoja, olla epäsosiaalinen ja lukea lehtiä ilman, että kukaan tuntee. Ehkä vähän tarkoituksellisestikin voisi sanoa, että yksi osa tätä verkkotoimintaa on, että sitten vastapainoksi tarvitsee myöskin tällaista niin kuin vetäytymistä sinne, tänne tavallaan niin kuin meidän, me tehdään näitä omia touhuja täällä eikä ole menty mukaan kovinkaan paljon tai oikeastaan mihinkään tällaisiin paikallisiin sosiaalisiin asioihin, niin kuin aikoinaan, kun on Kainuuseen tullut, niin olin kauppakamarissa ja kaikkea tällaista, ja nuorkauppakamarissa, mutta mä yritän kaikin puolin välttää näitä, että se tämän verkon kautta niin tavallaan tulee paljon sitten näitä tuttavia ja tietysti sukulaisiakin, jotka asuu ulkomailla. Ja tällä tavalla niin kuin määrittyy tämä. Ja sitten on tietysti ihan lähisukulaiset ja perhe, jonka keskuudessa on sitten niin kuin tällainen ydinkeskustelut niin kuin omista tärkeistä asioista. No nyt kun sä oot ollut kovin paljon ja haluan tässä kumminkin netissä mukana, niin tämän yksityisyyden suojan ympärillä oot sä kokenut jonkunmoisia semmoisia todellisia vaaroja, joita nyt sitten on olemassa ja joiden kohteeksi sä sit joutunut, kun paljon eri puolilla netissä esiintyy. Mitä me oikein pelätään? No, tuohon en keksi kyllä, siis tietoisesti en millään tavalla koskaan kokenut minkäännäköistä uhkaa. En myöskään ole saanut mitään, saisiko vihapostia tai tällaista keljua, kenkkumaista kommentointia. Ja niin kuin tiedät, mä olen verkossa esiinnyt aika paljon, että ainakin tilaisuus olisi olemassa. Mutta ehkä se on vähän sitä myöskin, että sitä saa mitä tilaa, eli tavallaan, että miten käyttäytyy. Ja voin kuvitella, että nuoret ihmiset, jos ei oikein niin kuin ymmärrä tätä toimintaympäristöä, niin vaan se silloin muuttuu niin kuin uhkaavaksi. Et jos niin kuin esiintyisi aggressiivisesti itse, niin kyllä se varmasti myöskin, kyllä se tulisi niin kuin vastaan jotenkin. Et vähän sama asia, että jos mä menen Sotkamon torille, niin en mä ala siellä kenkkuilemaan tai heiluttaa nyrkkiä. Että mediassa tai tuolla reaalimaailmassa samat säännöt täällä
pätee. Niin, ja samalla tavalla kuin että siellä torilla heiluttelee rahatukkoa sitten kaikille, niin et myöskään netissä sitten varomattomasti niin kuin jakele PIN-koodeja tai unohtele niitä sinne pankkitilin tunnuksia ja muita semmoisia. Tämä kai on siis se isoin juttu tässä. Tietysti näiden tämmöisten rotuun ja uskontoon liittyvien vihajuttujen lisäksi. No joo, viime viikolla Pohjola-yhtiöltä olisi tullut mulle palautusta, kun aivan olisi faksannut PIN-koodin. Mutta tällaisiin tietysti niin kun reagoi heti, että tajua, että ei hetkinen, että mistä se, että kyllä se nyt raha löytää mun luo, jos se, ainakin nämä isot laitokset, niin jos niillä on jotain kerrottavaa, niin tuskin nyt netin kautta lähettää, että kun vielä postiosoite on olemassa. Okei, kuule paljon terkkuja sinne Sotkamoon ja kiitos sulle yksityisyyden suojaan hyväksi kannetusta korresta kekoon.